No niin, nyt meidän pitäisi olla livenä. Moikka kaikille ja oikein lämpimästi tervetuloa tähän kuusi näkökulmaa kukoistavan tiimin johtamiseen webinaariin, jonka Joyla tänään järjestää. Kuulettehan meitä, voitte laittaa tuonne chattiin jotakin sieltä. No niin, ensimmäinen viesti tulikin. Mulla ei näy kamera nyt, mutta olen mukana. Mä näen kyllä, Harri, sun Joo, mutta ei se riitä, kuvan, se ei mutta riitä. Mukana ollaan. toivotaan, Huomenta että kaikille. näkyy muillekin. Yes. Hyvä. Joo, Anne-Mari kysyy tuolla, niin tosiaan on tarkoitus pitää tämä 45 minuutissa, eli mennään ihan just asiaa, mutta kiitos, kun laitatte siellä noita viestejä, niin näkyy, että toimii, ja toivottavasti Harrin kuva näkyy myös teillekin siellä. Mutta kuulkaa, mä laitan täältä materiaalit esille, niin ihan pieni hetki. No niin, nyt jostain syystä. Tässä oli äsken jotain ongelmaa tämän ohjelman kanssa, ja nyt mä en jostain syystä näe niitä tässä. Pieni hetki. Harri, sä voit sillä aikaa kertoa tässä, että miksi me ollaan valittu tämä kyseinen teema, ja miksi tiimin johtaminen nimenomaan positiivisen psykologian näkökulmasta on meidän mielestä niin merkityksellistä. Jes, hyvä. Tosiaan vielä oikein hyvää huomenta kaikille ja tervetuloa minunkin puolesta tähän webinaariin. Ja se, että ensinnäkin me ollaan valittu tämä tiiminäkökulma, koko, johtaminen ja tiiminäkökulma. Ja yksi tärkeä syy on siinä, että me nähdään, että se kukoistus on yhteisöllistä. Se muodostuu siitä johtajuudesta, mutta se muodostuu myöskin johtajuuden ja tiimin välisestä yhteistyöstä, ja sen takia meillä on tämä näkökulma tänään, millä me lähestytään teitä kaikkia. Ja se, että miksi tämä on niin kuin tärkeää, niin me tullaan varmaan tämän setin aikana avaamaan sitä monesta eri näkökulmasta, mutta yksinkertaisesti uskotaan siihen, että elinvoimaiset ja kukoistavat tiimit ovat niitä tiimejä, jotka tulevaisuudessa tulee saamaan niitä hyviä työntekijöitä. Et tästä on paljon tutkimusta, ja se on esimerkiksi yksi tärkeä syy, plus se, että kukoistavassa tiimissä on hyvä olla ja elää. Tässä muutama esimerkki. Kiitos, siinä oli monta hyvää syytä, ja nyt toivotaan, että mä sain muuten nämä matkut täältä, mutta piti sanoa sitä, että tämä on myös niinku sellainen, just niin kuin Harri sanoi, että on paljon tutkimusta ja muuta, niin yhä enemmän nousee myös, kun puhutaan noista tulevaisuuden työelämätaidoista ja muusta, niin siellä nimenomaan näitä positiiviseen psykologiaan liittyviä taitoja ja myös johtamistutkimuksissa. Ja me Joylalla, kun tehdään tätä työtä positiivisen psykologian parissa ja ollaan päästy kouluttamaan jo kymmenille tuhansille ihmisille, niin sieltä hyvin useinkin sitten, varsinkin meidän tällaisissa pidemmissä koulutuksissa käyneet johtoasemissa tai esihenkilöasemissa toimivat henkilöt, niin tuo meille ihan konkreettisesti sit niitä tarinoita esille ja kokemuksia esille siitä, että oikeasti kuinka voimakkaita vaikutuksia he ovat sillä saaneet aikaan sekä omaan siihen elämään ja johtamiseen, mutta myös sitten sinne Kyllä. pariin. Kyllä, kyllä. Ja tällä kaikellahan on tieteellinen vahva perusta, ja sitä ollaan vähän raapasemassa tässä webinaarissa. Aikaa kerron, että mitä tänään on luvassa, niin on tosiaan 45 minuuttia tämän aiheen parissa, eli keskitytään positiivisen psykologian tietoon ja sitten näihin konkreettisiin tällaisiin esimerkkeihin kentältä ja työelämästä siitä, että miten näitä voidaan hyödyntää, miten positiivisen psykologian kuutta näkökulmaa voidaan hyödyntää nimenomaan siinä kukoistavassa johtamisessa. Mutta sen haluan heti aluksi sanoa, että kun on tällainen suht lyhyt hetki ja muutenkin ihan sama, vaikka olisi aika pitkäkin, niin toki nähdään se, että nämähän on niin kuin aika kompleksisia asioita, johon vaikuttaa hyvin moni rakenne ja kulttuuri ja kaikki. Eli tiedostetaan se, mutta tänään keskitytään siihen, että miten kukin meistä kuitenkin pystyy tavalla tai toisella sitten vaikuttamaan siihen kukoistukseen ja sen johtamiseen. Pieni hetki. Eikö tota noin niin. Haluan oikein tähän tällain kunnolla nyt tuoda näitä haasteita meille. Mutta hei Harri, seuraavaksi me täällä esittäydyttäisikin itseni. Esittäydy sä vielä lyhyesti ja mä esittäydyn joo, sitten, niin mä saan mä tämän täällä. Esittäydyn. Yes. Kiitos. Eli mun nimi on Harri Kankare, ja on
mulla on tämmöinen pitkä historia työyhteisöjen parissa. Mä oon tällä hetkellä mun työnantaja on Mehiläinen Oy, ja siellä sosiaalipuolella mä koutsaan ja kehitän tiimejä kaikin eri tavoin, ja on itse osallistunut tähän Joylan PP-koulutukseen tässä muutama vuosi sitten, ja sitä kautta tuonut paljon positiivisen psykologian oppeja myöskin tähän omaan tiimikoutsaukseen. Ammatiltani olen siis, mulla on useampia ammatteja, on sairaanhoitaja ja terveystieteilijä ja terapeutti, työnohjaaja ja pastori, ja vähän isolla pensselillä teen kaiken näköistä. Mä jotenkin sytyn niin kuin siitä, että kun mä näen ne tiimit ja yksilöt kohoaa, ja mä ajattelen, että tässä ajassa ja työelämässä niin me tarvitaan niin kuin tällaista ajattelua, ettei me vaivota jonnekin synkeyteen. Tällainen aloitus. Kiitoksia, ja minä puolestani olen Netta Lehtonen, Joylan toinen perustaja ja toimitusjohtaja, ja voisi sanoa, että yksi näistä positiivisen psykologian pioneereista täällä Suomessa, ja toki päässyt myös kansainvälisesti jonkun verran tätä tekemään. Jostain syystä täällä ei kummallakaan, mulla on kaksi konetta vielä, ettei vaan voi mikään kaatua, mutta mä en pääse edes jakamaan mun näyttöä, mä en tiedä mitä tässä tapahtuu. Eli kuulkaa, me tehdään sitten Harrin kanssa niin, että me mennään ilman slaideja, ei niitä slaideja tähän nyt varsinaisesti tarvita, vaikka ne mukava olisikin nähdä, ja me voidaan lähettää ne sitten noissa maileissa, mitä te saatte tästä jälkikäteen. Välillä pitää sitten tällä tavalla vaan tarttua toimeen ilman. Hei, mutta lyhyesti Joylasta, niin mä kerroinkin tuossa jo, että meidän kaikki palvelut perustuu positiiviseen psykologiaan, eli hyvän elämän tieteeseen. Ja me käytetään tällaista kukoistuksen viitekehystä hyvinvointimallia, joka me ollaan kehitetty, ja esittelen sen kohta lyhyesti. Mutta sen verran haluan vielä sanoa, että ollaan myös niinku semmoinen uranuurtaja yritys täällä Suomessa nimenomaan positiivisen psykologian koulutukseen liittyen, että ollaan ehkä jopa se tunnetuin tekijä, mitä tulee nimenomaan positiivisen psykologian koulutuksiin. Ja me ollaan kehitetty tällainen Positive Psychology Practitioner, jonka Harri on sitten meillä käynyt, ja siellä ollaan tutustuttu, ja noin 600 muuta alan asiantuntijaa vähän ylikin, niin Harrin lisäksi sitten myös sen käyneet. Mutta kuten sanoin tuossa, niin kymmenille tuhansille ollaan pystytty sitten saatu näitä oppeja viedä eteenpäin eri webinaarien ja koulutusten ja yrityskonsultointien ja muiden parissa. Ja jos sä haluat viedä eteenpäin näitä teemoja sun organisaatiossa, niin sitten oo ihmeessä yhteydessä meihin, niin tullaan mielellämme sitten keskustelemaan näistä aiheista myös sinne. Mutta hei, mä haluaisin nyt aktivoida teitä sen verran ja muistuttaa muutenkin, että jos on yhtään mitään, mitä haluatte kysyä tai kommentoida, niin te olettekin ollut aktiivisesti tuolla chatissa. Eli sinne voitte kirjoittaa, katsotaan ehditäänkö tässä kauheasti kysymyksiä ottaa tänään, mutta kuitenkin voidaan palata niihin sitten myöhemmin ja mielellämme kuullaan. Mutta hei, mikä on sun mielestä erityisen merkityksellistä kukoistavan tiimin johtamisessa? Ihan jos tulee vaikka yksi sana mieleen, niin jaa tuohon chattiin, ja sitten mä heitän taas pallon Harrille, että hei, mitäs sulle tulee mieleen tänään, niin mä kokeilen täällä vielä pari taikatemppua. Yes. Eli jees, odotetaan sinne chattiin ajatuksia. Pikku hetki. Sano sitten, kun mä kommentoin tähän. Sä voit kommentoida tässä, kun odotellaan. Heti, jees, okei. Eli mulle niin kuin erityisen tärkeää on se, että jos me ajatellaan, mä lähtisin siitä nyt liikkeelle tässä, että mitä me tullaan sivumaankin tässä, että jotta tiimi voi kukoistaa, niin sen tiimin ikään kuin se perusta pitää olla kunnossa, eli tiimin tavoitteet, suunta ja tällaiset asiat, ja tämä liittyy tähän yhteisöohjautuvuuteen, mitä tässäkin vähän tänään sitten niin kuin pohdiskellaan, mutta se, että jotta tiimi voi kukoistaa, niin sillä pitää olla selvä suunta, ja jotta tiimi voi kukoistaa, niin sen tiimin niin kuin, vahvuudet ja tällaiset asiat, niin ne olisi hyvä olla kaivetut siellä esiin. Tässä on pari juttu, mutta mä en syvemmällä, koska mä alan sitten jo avaamaan noita meidän juttuja, niin
Mitä siellä chatissa, tuleeko vastauksia? Täällä näkyy turvallista ilmapiiriä, yhteistyötä. Joo. Työntekijä pääsisi käyttämään vahvuuksiaan, kokisi olevansa arvokas. Aktiivinen mukanaolo, tulee kuuntelemisen taidot ja iloisuus. Täällä on paljon hyviä teemoja, jotka itse asiassa melkein Joo. kaikki niin tavalla tai toisella Kyllä. liittyy tuohon kukoistuksen kehykseen ja näihin teemoihin, mitä me ollaan tähän valittu. Yes, kyllä. Meillä on hyvin, yes, meillä on hyvin viisasta webinaariosallistujia. Mä ehkä nostaisin ton psykologisen turvallisuuden myöskin yhdeksi todella isoksi tekijäksi. Ja varmaan me kaikki ollaan huomattu, että tämä psykologinen turvallisuus on tullut sellaiseksi uudeksi voimasanaksi tänne meidän kentälle, mutta näkisin sen erittäin tärkeänä, että ihmisillä on sellainen luottamus ja usko siihen, että he voivat toimia omana itsenään, niin siitä lähtee kaikki. Ja nyt me hei saatiin slaidit, yes, yes. Hieno homma. Joo. Joo, mun piti kirjautua tänne meidän koulutuspäällikkönä Annana, että sain nyt jostain syystä noi slaidit näkymään, Joo. Mutta terkut sinne ihanalle Annalle, joka on ollut myös meidän kanssa tätäkin webinaaria suunnittelemassa. Ja hei, kiitos teille noista kommenteista, siitä tuli monia hyviä pointteja, kaikki tosi merkityksellisiä sellaisia. Ja nyt jos katsotaan tätä meidän kukoistuksen kehystä, niin huomaatte, että tosiaan näistä moni uppoutuu tänne. Eli tämä on tällainen hyvinvoinnin malli, jossa on 6 pilaria, ja niitä voisi kutsua sekä kukoistuksen, kokonaisvaltaisen hyvinvoinnin, että myös resilienssin pilareiksi. Ja täällä on myönteisyys, tunnetaidot ylipäätään. Sitten on uppoutuminen, jossa on esimerkiksi luonteen vahvuudet yhtenä tosi tärkeänä teemana. Sitten on ihmissuhteet, te nostitte täällä paljon vuorovaikutusta ja muiden tuntemista. Ja sitten on merkitys, eli mikä sun elämässä ja työssä on merkityksellistä. Sitten on sellainen merkityksellinen aikaansaaminen ja toki myös elinvoimaisuus, eli kehon ja mielen yhteys ja palautuminen ja näin poispäin. Ja ihan lyhyesti sitten positiivisesta psykologiasta, jossa on jollekin tuttu tai vaikka olisikin jo, niin sitten me voidaan esitellä tällaisella tosi yksinkertaisella, tämä on aika pelkistetty tapa esittää tätä, mutta hyvin kuvaava sellainen mun mielestä. Niin jos meillä on jana -10 + 10, niin ajatellaan, että se on tällainen niin kuin kukoistuksen skaala, että siellä miinuspuolella on sitä pahoinvointia ja riutumista ja +10 on kukoistusta. Ja tuossa 0 on sitten se normaali tila, mitä se ikinä tarkoittaakaan, mutta tutkimusten mukaan suurin osa meistä on siellä normaalin kieppeillä. Niin jos jotain tästä jää mieleen, niin se, että kukoistus on enemmän kuin pelkkää sitä ongelmien puuttumista. Mm. Eli se, että me ollaan siinä normaalitilassa, ei tarkoita, että me vielä kukoistetaan. Tiedän, kyllä, että haluaa tähän hieman. Joo, ja tässä mä sanoisin, mä oon kuullut tämmöisen hyvän lauseen, että kysymys ei ole silmien sulkemista ongelmille, vaan niiden avaamista kaikelle muulle. Et me ollaan niin kuin hyvin, hyvin jalat maassa, vaikka me puhutaan kukoistuksesta, mutta se, että me avataan meidän silmät kaikelle muulle, niin tästä on useasti kysymys, ja me tänään perustellaan, miksi se on näin. Just näin, kiitos. Ja sitten vielä ehkä se halutaan tästä sanoa, että nämä opit, mitä positiivisessa psykologiasta ja kukoistuksesta tulee, ja ne työkalut, niin niitä hyödynnetään paljon myös tolianan miinuspuolella, että ei ole sellaista päälle liimattua posi, mitä Kyllä. voidaan niin kuin vain käyttää Kyllä. sitten, kun voidaan hyvin. Kyllä, ja tässä kohtaa muistutaan vielä, että yksi positiivisen psykologian määritelmä, että se on valon ja varjojen psykologia, että varjotkin voi kasvun kautta. Että tässä mä haluan lohduttaa, siellä joku esihenkilö, joka ajattelee, että ei tässä tule mitään, niin se, että niistä varjoista voi syntyä tosi paljon niin kuin hyviä asioita, kun sä saat apua ja pääset eteenpäin elämässä, että muistetaan tämä, että sielläkin on tulevaisuuden pääomaa. Todella, kiitos Harri, toi oli tosi hyvä lisäys. Ja hei, kuten sanottu, niin nämä voi olla aika komplekseja teemoja ja moni asia vaikuttaa, ja tässä päästään aika sillain niin kuin pinnallisesti käymään läpi 6 asiaa, mutta
me ajateltiin ja lähestyttiin tätä sillä, että hyvä johtaminen on sellaisia arjen tekoja. Ja näitä me haluttiin nyt teille tähän tuoda. Eli huomioidaan toki se, että moni asia vaikuttaa, mutta me pystytään kuitenkin itse ja esihenkilöinä ja myös tiimijäseninä toki niin vaikuttamaan tiettyihin sellaisiin tai moniinkin arjen tekoihin. Ja ensimmäinen, joka me halutaan nostaa täältä, on se, että priorisoi positiivisuutta. Ja Harri, haluatko tästä jakaa muutaman ajatuksen? Tämä on ihan valtavan niin kuin iso alue ja se, että miksi me tarvitaan niin kuin positiivisuuspriorisointia, on se, että ilman sitä meillä ei ole näkökulmia tai meidän aivot ei toimi niin, että me saataisiin näkökulmia ja ratkaisuja. Et kysymys ei ole niin kuin mistään self-helpistä, vaan ihan isosta faktasta, miten meidän aivot toimii. Ja kun me priorisoidaan positiivisuutta, meillä on myöskin pöydällä enemmän niin kuin ratkaisuja. Ja tästä ihan sellainen käytännön esimerkki, että kun paljon on erilaisissa työyhteisöissä mukana, niin mä usein kysyn tämmöisen kysymyksen, että mikä teillä toimii. Ja mulla voi olla joskus työyhteisö, joka ei osaa sanoa yhtään, mikä heillä toimii. Mutta mun mielestä kysymys ei ole siitä, että heillä olisi asioita, mikä heillä ei toimisi, tai toimisi, että niitä asioita siis on. Mutta se, että sä oot niin lukkiutunut ja siellä jossain niin, niin syvällä, niin sen takia me tarvitaan tätä avaamista. Me ollaan kuin lumpeen kukkia, joka tarvitaan valoa, jotta me päästään auki. Toi on ihanasti sanottu ja haluan vielä lisätä tuohon sen, että tämä liittyy oikeastaan kaikkiin näihin ja miksi tätä kukoistusta ja positiivista psykologiaa varsinkin tarvitaan. Eli meillä on ihan tämmöinen biologinen negatiivinen vinouma, joka ohjaa meidän aivoja huomaamaan voimakkaammin sitä tai reagoimaan myös voimakkaammin siihen, että mikä on huonoa, mikä tuntuu epämukavalta. Joten me todella tarvitaan sellaista pientä treeniä ja just tällaista niin kuin nimenomaan sen positiivisuuden priorisoimista ja työstöä siihen, että me voidaan saada niitä lukuisia hyötyjä, joita tutkimukset on osoittanut, että siitä myönteisyydestä on. Ja haluan tässä vielä perustella aivan lyhyesti, että mitä tutkimusmaailmassa tuodaan esille. Tästä olisi tosi monia esimerkkejä, mutta ehkä tunnetuin positiivisten tunteiden tutkija Barbara Fredriksson, joka puhuu myös tästä positiivisuuden priorisoinnista, niin hänellä on tällainen laajenna ja rakenna, broaden and build -teoria. Ja se perustuu siihen, että kun me koetaan niitä myönteisiä tunteita, kun me huomataan sitä, mikä on hyvää, niin se laajentaa meidän ajattelua. Eli me oikeasti nähdään enemmän, mitä meidän ympärillä tapahtuu. Ja sitten hei, tiimin johtajan, esihenkilön näkökulmasta, niin jos me saadaan sitä priorisoitua, sitä positiivisuutta, me saadaan luotu niitä myönteisiä kokemuksia, niin me ajatellaan enemmän me hengessä kuin sillain minä itse, mikä mulle on tärkeää ja mitä hyötyä minä tästä saan. Eli se todella laajentaa. Ja se myös rakentaa resursseja. Eli se rakentaa sosiaalisia, fyysisiä, psyykkisiä, kognitiivisia resursseja. Ja tätä kautta sitä resilienssiä. Eli me voidaan niin kuin se, että me päästään kokemaan niitä myönteisiä, niin me voidaan hyötyä siitä myös tulevaisuudessa. Siitä tulee sellainen hieno spiraali. Kyllä. Tässä muutama tällainen tutkittu hyöty ja yksi oikeasti sellainen konkreettinen vinkki, vaikka lähtee tätä tutkailemaan, on esimerkiksi se, mitä me ollaan tehty paljon Joylalla, että aloitetaan vaikka joku palaveri niin sillä, että otetaan joku kiitollisuuskierros tai just, että mikä meillä toimii, mikä tänään on hyvä, haluatko kiittää jotain kollegaa tai muuta, niin siitä lähtee myös sellainen hyvä niin kuin positiivisuuden priorisointi koko sit siihen palaveriin. Kyllä. Ja tuossa mä haluan vielä tuoda tuosta teoriasta sellaisen tärkeän näkökulman, että mikä niin kuin liittyy tähän, että tiimi kulkee vähän niin kuin aalloissa, ja sitten kun siellä on se myönteisyyden aalto, niin tähän teorian perustuen niin tiimin viisaus on kaikkein korkeimmalla. Eli tämä myönteisyys, niin kuin, tämä on niin kuin isompi juttu kuin me voidaan oikeastaan ajatellakaan, että tässä on kysymys myös siitä, että kuinka viisauden peruselementtejä. Wow, kiitos. Hyvin sanottu. Hei, sitten seuraavana rakenna vahvuuksille. Eli se uppoutumisessa oli nämä luonteen vahvuudet yksi iso teema. Ja tuossa mainitsin, että kun meillä on ollut vaikka johtajia ja esihenkilöitä meidän koulutuksissa, niin tämä on usein sellainen yksi, mitä he nostaa sieltä kanssa esille. Että nämä toki niin kuin kaikki nämä kukoistuksen kehyksen teemat tavalla tai toisella liittyy toisiinsa. Ja muun muassa vahvuuksien rakentaminen, niiden huomioiminen, niin tuo tietysti myös sitä positiivisuutta ja myönteisyyttä.
sitten sinne. Mutta tämä on hyvin sellainen konkreettinen tapa lähteä tutustumaan sekä itsensä että muihin. Et kun te nostitte tuolla, en muista pahoittelut, että kuka sanoi sitä, että niinku tiimin tunteminen, muiden tunteminen, niin luonteen vahvuudet on he siihen oiva työkalu. Ja mä haluan heti näyttää teille pari tutkittua hyötyä, tästä on tosi monia. Mutta muun muassa on sellainen tutkimus, joka on tullut siihen tulokseen, että sitä ei ole vain yksi tutkimus, vaan tätä on noussut enemmänkin, ja joskus jopa on sanottu, että 8 kertaa enemmän, mutta mä nostin tähän tänne, että 6 kertaa enemmän uppoutumista voidaan kokea, jos päästään niin kuin päivittäin jollain tavalla tunnistamaan tai hyödyntämään niitä luonteen vahvuuksia. Ja sitten kun on tutkittu tiimejä, niin siellä on itse asiassa nostettu sitten esille tällainen, että meidän suorituskyky voi kasvaa jopa 36%, jos me päästään niin kuin tunnistamaan, hyödyntämään niitä meidän tiimin vahvuuksia yhteisesti. Puhumattakaan siitä, että kun puhutaan tästä esihenkilönä työskentelystä, niin on niin kuin katsottu, seurattu sitä tässä tutkimuksessa, oli 20 000 ihmistä, että jos sä käyt niin kuin palautekeskusteluja vahvuusnäkökulmasta tai sitten sellaisesta heikkousnäkökulmasta, niin se voi nostaa sen vahvuusnäkökulmasta suorituskykyä myös tämän 36%, ja se on sama prosenttiluku, kun taas sitten se, että me keskitytään niihin heikkouksiin, niin se voi itse asiassa madaltaa sitä. Eli hirmu iso ero. Ja tässäkin sanon vielä viimeisenä, että ei haluta niin kuin sanoa sitä, että unohdetaan ne heikkoudet kokonaan. Että kun katsotaan tutkimusmaailmasta, niin sanoisin näin, että keskittykää 80% siihen vahvuuksiin ja niiden vahvistamiseen ja tunnistamiseen. Ja sitten ehkä noin 20 niihin heikkouksiin, että niitäkin on hyvä kehittää. Mm. Ja tämä haluan sanoa tuossa, kun tuli tätä vielä, niin kuin, että muiden tunnistamista, niin ehkä se, mikä on niin kuin esihenkilöllä yksi tärkeimmistä ja johtajilla yksi tärkeimmistä asioista, on se itsetuntemus. Tämä nousee sekä tutkimuksessa että sitten paljon, just luin tänään yhden artikkelin aiheesta, ja meillä itse asiassa on myös sitten nämä jotkut johtajat, jotka on opiskellut aika moni heistä, niin nostanut sen merkitystä meidän tässä pitkässä koulutuksessa, että se on niin kuin valtava matka siihen omaan itsetuntemukseen, ja sitten sitä kautta he pystyvät taas toimimaan parempina johtajina. Niin siihen nämä vahvuudet toimii erinomaisena työkaluna. Kyllä, ja tässä kun me puhutaan johtamisesta, niin mä luulen, että aika paljon ihmiset jo on kuullut tästä vahvuuksien merkityksestä, mutta miten näitä sitten viedään käytäntöön, niin se on sitten oma tarina, ja siihen on monia erilaisia kivoja niin kuin niksejä ja ideoita. Mutta ja sitten toinen asia, että mä huomaan, että se on jännä, että se perustuu tähän Broaden and Build-teoriaan, että kun näistä vaan puhutaan jo, niin, ja voitetaan semmoinen, että kun voi syntyä vähän vastustustakin siellä tiimeissä, kun lähdetään tälle puolelle, mutta kun ihmiset alkaa puhumaan, niin ne alkaa oikeasti voimaantumaan. Että tässä on niin kuin isoista asioista kysymys siellä käytännön tiimielämässä, ja sen takia pitää olla niin kuin rohkea ja halutaan rohkaista sua ottamaan vahvuudet käyttöön. Ja yksi tapa, millä me halutaan rohkaista sua tekemään niin, on se, että kun sä annat palautetta, mitä tuossa just mainitsin tästä yhdestä tutkimusesimerkistä, niin anna rohkeasti vahvuuspalautetta. Et lähde niin oikeasti miettimään sieltä, että mitä vahvuuksia sä tässä sun tiimissä ja jossain tietyssä henkilössä tunnistat, ja lähesty sitä palautetta sitä kautta, että miten hän on hyödyntänyt sitä vahvuutta, miten se tiimi on hyödyntänyt yhdessä niitä vahvuuksiaan, ja rakenna palautetta sen ympärille. Joo, ja sulla oli joku idea, Netta, tästä vahvuusjutusta, että miten voisi niin kuin tavallaan tuunata ehkä omaa nimeään tai... Mennään siihen tuossa merkitysosa-alueessa. Okei. No niin, mä oon vähän edelläni. Sä oot vähän edellä, mutta tämä liittyy hyvin tähän, ja mulla olisi monta ideaa vahvuuksiin liittyen. Mä puhuisin näistä vaikka, en tiedä, 6 päivää, mutta enemmänkin. No niin, tämä on sun passion. Yes. Tämä on mun yksi passion todella. Hei, sitten aivan mielettömän merkityksellinen teema, se ihmissuhteet. Täältä me ollaan valittu arjen johtamisteoksi vaali avointa vuorovaikutusta. Kun katsotaan tuota kukoistuksen kehystä ja tutkimuksia ylipäätään, niin tämä ihmissuhteet nousee kaikista merkityksellisimpinä sen meidän kukoistuksen kannalta. Ja myös kun katsoo tutkimuksia tiimeihin liittyen, niin se on usein sellainen asia, ja ihan vaan niin kuin yksilöihin liittyen, kun puhutaan vaikka siitä, että mikä saa heidät pysymään jossain organisaatiossa tai muuta, niin siellä nousee nimenomaan
se tiimi, ne ihmiset ympärillä ja semmoinen, että millä tavalla siellä vuorovaikutetaan, miten siellä hyödynnetään näitä eri kukoistuksen kehyksen osa-alueita niin kuin niihin ihmissuhteisiin liittyen. Niin tämä ei ole mikään helpoin palanen, koska se, että me kaikki tullaan siellä sinne niin kuin omine itsenämme ja meillä on omat taakat ja kommunikaatiotyylit ja muut, niin se tuo haasteita. Mutta tätä voidaan paljon kehittää, tähän voidaan keskittyä. Jo toi, mitä mä äsken sanoin noista vahvuuksista, tai tuosta kun puhuttiin positiivisuuden priorisoimisesta tunnelmapiiristä, niin nehän vaikuttaa tähän. Mutta me halutaan nostaa vielä yhtenä sellainen, että oikeasti niin kun, itse asiassa tuodaan tähän yksi luonteen vahvuuksista, eli uteliaisuus, niin vaalittaisi tällaista avointa vuorovaikutuskulttuuria sillä, että uteliaasti niin kun esitettäisiin erilaisia kysymyksiä ja tutustuttaisiin ihmisiin sitä kautta, uskallettaisiin puhua erilaisista asioista, niin me haastetaan sinut esihenkilönä siihen, että sä voisit arjen tekona lähteä nyt niin kun, vaikka heti voit miettiä tämän webinaarin jälkeen toki niin 3 kysymystä, jota sä haluaisit esittää sinne sun tiimille, jotta te saatte avattua vuorovaikutusta erilaisiin teemoihin liittyen. Ja sitten toinen sellainen esimerkki, mikä mä haluan vielä tähän heittää, mikä mulle on jäänyt esille tai mieleen, ja itse asiassa minkä mä koen yhtenä niin kuin merkityksellisempänä, kun mä ajattelen meidän tiimiä ja itseäni johtajana, niin on niin kuin vaikeiden asioiden esille tuominen ja niistä puhuminen, niin se on haastavaa ja me tiedetään, että se tarvii sitä sellaista psykologista turvaa. Sehän nousee usein tällaisissa, kun Google teki tämän tunnetun tutkimuksen, että mitkä on tiimin tärkeimmät tekijät, niin siellä nousee se psykologinen turvallisuus ja itse asiassa kaikki nämä teemat, mitä me käydään tässä nyt läpi, niin ne vaikuttaa siihen. Mutta yksi tapa, millä sitäkin voidaan rakentaa liittyen tällaisiin niin kuin vaikeisiin teemoihin, niin on esimerkiksi se, että ottaa vaikka, tiedättekö, jonkun sellaisen, pystyy vähän niin kuin keventämään sitä tilannetta, että on vaikka pehmolelu kissa, ja sitten kun haluaa ottaa jonkun vaikean asian, tarvii nostaa se kissa pöydälle, niin oikeasti konkreettisesti tuodaan se pehmolelu kissa, ja nostetaan se sinne pöydälle, ja puhutaan haastavasta asiasta. Tähän on siis monia keinoja, mutta mä kyllä niin kuin koen tosiaan itse vahvasti, että se, että tällaisista asioista pystyy keskustelemaan ja niitä pystyy purkamaan ja näin, niin siitä kasvaa ihan älyttömästi ja pääsee eteenpäin paljon myös sitten niin kuin bisnekseen ja siihen tiimiin liittyen. Kyllä, ja tästä halusin jotenkin tuoda myöskin Patrick Lencionin tällaista tutkimus ja hän on paljon kirjoittanut kirjoja, eli vähän mitä Netta sanoit ja mitä meidän yleisö on nostanut sen psykologisen turvallisuuden, niin yksi tärkeä kysymys on se, että uskaltaako tiimi olla eri mieltä. Ja tämä eri mieltä oleminen oikeastaan kertoo siitä, että siellä on riittävästi sitä turvallisuutta. Ja mulle joskus kysytään sitten siellä käytännössä, no miten me ollaan sitten eri mieltä ja joo, sitäkin voi niinku harjoitella, mutta ehkä taas mä ajattelisin, että se tiimi on niinku auki ja sen potentiaali on käytössä, niin jollei tiimi ole eri mieltä, niin se tiimin viisaus ei ole myöskään käytössä. Se jää sinne niinku puhumattomuuden kulttuuriin se tiimin viisaus. Ja sen takia tämä on toinen mun mielestä myönteisten tunteiden ja toki kaikkien muiden vahvuuksienkin lisäksi, mutta erittäin tärkeä asia, jos ja kun tiimi uskaltaa olla rakentavasti eri mieltä. Todella, kiitos Harri. Ja tähän mä haluan taas nostaa tämän mun yhden intohimon, eli luonteen vahvuudet vielä linkkinä, koska se, ja se mun pitikin tuossa sanoa, että liittyen just näihin haastaviin tilanteisiin, niin se, että jos sä tunnistat ne sun omat vahvuudet, ja sä tunnistat niitä sun tiimiläisten, sun kollegoiden vahvuuksia, niin se voi toimia kauhean inhimillisenä niin kuin tapana lähestyä just näitä, kun ollaan eri mieltä tai kun on haastavia tilanteita, koska se antaa sulla niin kuin linssit, jotka peilaa sellaisesta vahvuusnäkökulmasta ja siitä positiivisuuden näkökulmasta, ja saat huomata, että okei, se, että miten me voidaan niin kuin pelata meidän vahvuuksilla, että me voidaan turvallisesti olla eri mieltä. Kyllä, ja tuossa mä vielä niin kuin joskus olen nostanut esiin täällä meillä ja sitten siellä mehiläisessä, että joskus jo asiat, jotka konfliktoi, niin, tai
puskee vastaan, niin voi ollakin se, että meillä on vain eri vahvuudet käytössä, että joku tulee sillä rakkaudella ja mä tuun sillä sinnikkyydellä, vähän niin kuin jyrä. Niin kun me avataan näitä juttuja, niin me saadaan niin kuin tosi, tai vahvuusnäkökulman kautta niin kuin helppo lähteä purkamaan myös näitä asioita, että tässä ei ole mitään pahaa, että tässä on vaan meidän vahvuudet, jotka tuo tämän asian eri näkökulmia. Tämä olisi mun mielestä tärkeä muistaa kanssa. Kyllä. Tulee monta juttua ja huomaatte, että nämä linkittyy toisiinsa, mutta nämä on tosi merkityksellisiä ja tärkeitä teemoja. No siitä päästäänkin merkityksellisyyteen, eli mahdollista merkityksellisyys. Ja nostin tuossa tuon Googlen tutkimuksen hyvistä tiimeistä, niin yhtenähän siellä myös nousee se, että se merkitys on näkyvissä siihen omaan tekemiseen tai siihen, että mitä sillä työllä, mitä se niinku tiimin työ saa aikaiseksi. Ja Adam Grantin mukaan se tärkein tekijä tässä onkin se, että nähdään se, että mitä hyvää sillä omalla työllä on niinku muihin, mikä se vaikutus siitä on. Ja tähän mulla oli tämä, mitä Harri nyt sitten mainitsi, mikä on myös ehdottomasti siis vahvuusnäkökulma, ja tähän voi liittyä vahvuudet, niin mulla on itse asiassa jäänyt mieleen sellainen, no Pauliina on mulle jakanut, koska hän kävi pitämässä tämän kyseisen työpajan, mutta toki ollaan tehty sitä myös muille, mutta me tehtiin suunniteltiin yhdelle sellaiselle isolle kansainväliselle konsulttiyritykselle, niin heidän kaikille assistenteille pidettiin sitten tällainen niinku työpaja, missä oli muun muassa tämä merkityksellisyys mukana. Ja siellä oltiin vähän just kipuiltu niinku sen kanssa, että miten assistentit kokee sen oman työnsä ja niinku mitä se titteli sit käytännössä tarkoittaa ja näin. Ja me tehtiin siellä tämä tehtävä, mitä pidetään niinku tosi jotenkin voimaannuttavana ja hyvänä. Ja se oli upeata sitten kuulla Pauliinalta, että niin he olivat myös pitäneet. Eli pistettiin heidät miettimään, ja nyt mä heitän tämän pallon sulle, ja sit sä voit tehdä tätä tiimin kanssa. Et jos te unohdatte ne tittelit, unohdat sen, että mikä on se sun, niin kun oot sä sitten esihenkilö tai tiiminvetäjä tai mitä lienee, niin jos sä ajattelet sitä niin kun merkitystä, sitä vaikutusta, mikä sun työllä on, joko sun niihin tiimiläisiin, sun kollegoihin, tai sitten ihan sinne asiakkaalle. Mikä on niin kuin se vaikutus, mikä on se merkitys, mitä se saa aikaan, niin mikä sun titteli silloin olisi? Eli mikä on ikään kuin sun tällainen niin kuin merkitystitteli? Ja kun Pauliina teki tämän siellä niille assistenteille, niin yhtäkkiä sieltä nousi kaikki tällaisia, että vitsiläinen, että hei, mähän olen ihan niin kuin lennonjohtaja. Että mullahan on aivan tosi merkityksellinen, tämä on mahdollistaja. Että ilman sitä, että mä niin kun teen tätä mun työtä, niin tässähän ei muut pysty hoitaa hommiaan, tai se ei mahdollista niitä asioita, mitä he pystyvät tekemään. Siinä on pari esimerkkiä, mitä sieltä nousi, mutta se muutti tosi isosti sitä näkökulmaa ja toisen merkityksellisyyden siihen. Eli tämä on niin kun yksi keino nähdä sitä, että mikä on merkitys sillä mun roolilla ja siinä meidän tiimissä, tai voisi tehdä myös tiimin näkökulmasta. Kyllä, ja tähän liittyy paljon tämmöinen, kaikki tietää tämän tarinan tästä NASAn siivoojasta, joka kertoi, kun häneltä kysyttiin, että mitä hän tekee, että hän on osana rakentamassa raketteja, eli hän näki oman työpanoksen niin isona siellä NASAssa, että sen vaikutus ulottui sinne päämäärään saakka. Mutta sitten toinen asia vielä tuosta sun esimerkistä niin kun nostettuna, niin ollaan tehty myöskin tuolla työyhteisössä sellaisia, että ollaan niin kun tuotu näitä merkityksiä ja jopa niin, että yksi tiimi laittoi tiimitaululle, ei laittanut nimiä ollenkaan, vaan laittoi merkitykset ja vahvuutensa. Ja koska tämä oli tämmöinen yhteisö lastensuojelussa, niin sitä kautta niin kun lapset oppi tuntemaan, että ketä he on. Et joskus sitä nimeä tärkeämpää on nimenomaan se esihenkilöinä ja yleensä ihmisinä, että ketä me ollaan, mitä me edustetaan, mitkä on meidän vahvuudet ja niin poispäin. Tässä on monta variaatiota tästä hyvästä harjoituksesta. Kiitos todella. Joo, ja just tämä, että voidaan ottaa tästä tiiminäkökulmaa siihen. Ja
Tähän löytyisi myös lukuisia tutkimustuloksia, että mihin nämä sitten voi johtaa, mutta muun muassa kun ollaan katsottu vaikka esimerkiksi puhelinmyyntiin on tehty tällaisia kyseisiä tutkimuksia, että kun he ymmärtävät sen merkityksen sillä, mitä he tekevät, kun he tekevät sitä puhelinmyyntityötä, niin onkin yhtäkkiä saatu enemmän soittoja, ihan tosi paljon paremmat tulokset ja näin poispäin. Siinä yksi esimerkki siitä, että mitä myös niin kuin niin oikeastaan jokainen näistä teemoista, niin just se, että sehän ei niin kuin vaikuta vaan siihen hyvään oloon ja hyvinvointiin ja siihen, millaista meillä on siellä työpaikalla, vaan oikeasti ihan myös sinne numeroihin. Kyllä. Ja nyt tulee hei yksi Harrin sitten tällaisista yes. intohimokohteista, eli ruoki sisäistä motivaatiota. Joo, tämä on kyllä niin kuin tämmöinen oppimisen prosessi ollut itselläkin, ja tässä mä halusin rohkaista teitä kaikki esihenkilöitä tai sanoa, että esihenkilöinä me helposti demotivoidaan ja meillä voi olla siinä niin kuin todella hyvä tarkoitus ja me voidaan olla opittu, että me ollaan tämmöisiä vähän isällisiä, äidillisiä johtajia ja muita, mutta tuloshan voi olla ihan päinvastainen, mitä me ollaan ajateltu, että me kiinnitetään ihmiset niin kuin itseemme ja tämän sisäisen motivaation kurut, niin kuin Richard Ryan ja Edward Desi on sanonut tämmöisen aika hienon lauseen, mä toistan sen nytten, eli johtajan tehtävä ei ole motivoida, vaan järjestää sellaiset työskentelyolosuhteet, jossa ihmiset motivoituvat niin kuin itsestään. Ja tämä on mun mielestä se niin kuin prosessi, että miten me rakennetaan tiimejä, joissa tämä sisäinen motivaatio niin kuin onnistuu ja tässä on erilaisia vaiheita, ensin mennään usein sisäistettyyn ja sitten sisäiseen ja niin poispäin, mutta mikä tämän iso ydin on, niin tämän iso ydin on se, että johtajana niin kuin, sä saat sitä kuormaa väärällä tavalla pois omalta hartioilta ja sitten se, että me saadaan tiimeihin vahvuusperusteisia rooleja, jotka sitten synnyttää sitä sisäistä motivaatiota ja tässä on monta ulottuvuutta, mutta mä haluan niin kuin ilman muuta rohkaista lähtemään tälle polulle ja väitän jopa, että tämä polku on niin kuin ainut oikea tie johtaa. Ja muistathan toki, että sä liikut sellaisella niin kuin janalla, että välillä sä otat vähän perinteisempää johtamista ja sitten tulee tätä yhteisöohjautumista. Mutta tosi mielenkiintoinen aihe. Netta, sä voit jatkaa, jos sä haluat jotain lisätä vielä. Mä varmistan sen verran, että mä just luin, täällä on tullut tosi hyviä kommentteja ja kysymyksiä, mutta että mainitsitko tämän meidän esimerkin tai tämän vinkin, että mitä voisi... Joo, meinasin juuri. Joo. Mä ajattelin, että sä voit tosi monella tavalla kehittää tätä. Tämä on niin kuin isompi kokonaisuus, mutta jos joku vinkki niin kuin voisi antaa, niin yksi vinkki olisi vaikka tällainen seuranta, että seuraa 2 viikon aikana, mitä sinulta kysytään esihenkilönä. Ja kun sä oot kirjannut ylös, niin tee sitten itsesi kanssa tämmöinen analyysi ja mieti, että mikä näistä kysymyksistä olisi sellainen, jonka sun tiimi niin kuin hoitaisi paremmin. Ja tässä kohtaa mä haluan sanoa vielä, että me helposti, niin kuin, että ei me voida delegoida mitään heille, että kaikki on niin kuormitettu. Ja mä käyttäisin delegoinnin sisällä, mä lisäsin yhden sanan, että delegoi positiivisesti, käytä positiivista delegointia. Eli sillä mä tarkoitan sitä, että oikeasti kun taas ollaan siellä vahvuuksissa ja tässä puolessa, mutta siellä on ihmisiä, jotka niin kuin tarvitsis just sitä liekkiä ja sisäistä motivaatiota jaksaakseen siellä työelämässä. Ja nyt jos he ihmiset löytävät oikean paikkansa, saavat toteuttaa niitä vahvuuksia siinä tiimissä, niin he voivat huomattavasti parempi. Tämä on win-win tilanne, että sä annat sitä kuormaa ja se kuorma menee heille, jotka kantaa sen paremmin kuin itse asiassa sinä pystyt kantamaan. Ja tässä tämmöinen ihan yksi vinkki. Kiitos, Harri. Ja sitten viimeisenä, mutta ei vähäisempänä, meillä on vielä tämä tiimin palautumisen tukeminen. Eli tämä on varmasti monella tapaa tuttu teema, mutta kuitenkin koko ajan me nähdään, että
varsinkin nyt, kun ollaan eletty tällaisia epävarmoja ja vaikeampia aikoja ja muuta, että siellä niin kuin, kun katsotaan vaikka sairauspoissaoloja, niin mielen haasteet ylitti jo niin kuin jossain vaiheessa fyysiset sairaudet ja muuta, että jotenkin se loppuun palaminen ja sellainen jaksaminen ja ahdistus ja muu niin on tosi läsnä ja iso haaste. Jotenka tiimijohtajana mietittiin tässä, että niin kuin, tässä kun otetaan tämä tälleen niin kuin yhtenä arjen tekona, niin ehkä se, että tässäkin nousee esille se, että me palaudutaan hirmu eri tavoin. Että se, että mä palaudun vaikka, no mä luulen, että luonto olisi oikeasti monille hyvin palauttava tekijä, mutta mä palaudun tosi hyvin sillä, että mä kävelen tai jopa tässä katselen luontoa, mutta sitten joku muu saattaakin kaivata jotakin niin kuin muunlaista palautumista. Niin jotenkin se, tunnetko sä sen, että millaista palautumista sun tiimin jäsenet kaipaa ja miten sä voisit sitä tukea, niin yksi vinkki sille, koska tämä vaikuttaa niin moneen asiaan, että me oikeasti päästään palautumaan, vaikuttaa meidän aivojen keskittymiskykyyn, terveyteen, siihen, miten me tehdään meidän työtä. No, te tiedätte varmasti jo moni näistä asioista, niin lähde rohkeasti, niin kun jos et ole vielä sitä tehnyt, niin tutkailen sitä, että vaikka ihan niin kun kyseleen, että tämä oli yksi niistä uteliaisuuden aiheista siinä avoimessa kommunikaatiossa, että millaista palautumista te kaipaatte? Mikä just saa just sinut meidän tiimin jäsenenä palautumaan? Ja mä haluan tähän nostaa seuraavaksi yhden lainauksen aivan upealta, ihanalta Kristiina Lindiltä, joka on käynyt meidän Positive Psychology Practitioner-koulutuksen. Hän toimii siis Smartumin toimitusjohtajana ja hän on sanonut näin, että kaikki lähtee itse tuntemuksesta, kuinka hyvin tunnistamme esimerkiksi omat stressikäytöksemme. Pahin tilanne on se, jos esihenkilö ei itse ymmärrä olevansa stressitilassa. Hän tekee liiketoiminnan näkökulmasta huonompia päätöksiä, toimii reaktiivisesti ja äkkipikaisesti toisia kohtaan, ja vielä lisäksi valta-asemassa toimiessaan stressi valuu alaspäin henkilöstön isompia harmeja aiheuttaen. Eli vaikka heitin arjen vinkkinä tuonne, että lähdet tutkailemaan sitä, että miten siellä tiimissä ylipäätänsä palaudutaan, niin haluan tähän tavallaan klousatakseni nämä kuusi, niin nostaa vielä kerran sen itsetuntemuksen tärkeyden liittyen johtamiseen ja esihenkilötyöhön. Eli keskityt sä siihen sun omaan palautumiseen, tunnistatko sä, miten sä toimit ja koska sä oot stressitilassa, koska se todella vaikuttaa sitten myös sinne alaspäin ja kaikkiin muihinkin tavalla tai toisella. Ja pakko nostaa tästä vielä Kristiinan esimerkki, että heillä on käytössä sellainen tapa, että 3 tuntia viikossa saa jokainen käyttää tavalla tai toisella omaan hyvinvointiin. Ja tämä tuo musta ihanasti sisäisen motivaation ja itseohjautuvuuden ruokkimista ja oikeasti just sitä, mitä palautumistutkimuksissa näkee, että se, niin kun, se sisäinen motivaatio on siinä hyvin tärkeässä roolissa ja näin ihmiset saa itse sit valita sitä, että miten he palautuvat. Kyllä. Tässä halusin vielä kommentoida sitä, että Työterveyslaitoksen tutkimuksissa on tullut hyvin esille se, että monesti esihenkilöt on niin antautuneita, ja voi olla semmoinen ihan kutsu ja draivikin päällä, että me ei niin kuin huomata sitä, että meidän voimavaratekijät niin kuin vähenee suhteessa siihen draiviin, ja sitten siinä voi olla niin kuin vakavat seuraukset, ja tässä vielä, kun ollaan tosi erilaisissa työympäristössä, niin just mä halusin tämmöisiin niin kuin mikropysähtymisiin vielä niin kuin kiinnittää huomiota, että monesti niin kuin, onko se päivän aikana 5 tai 10 minuuttia niin kuin jollakin itselle sopivalla tavalla työpäivän niin kuin aikana, niin voisi olla niin kuin tosi iso ja mullistava niin asia sille sun jaksamiselle ja palautumiselle, että hyvä mittari on se, että mitä tapahtuu, kun sä pääset töistä kotiin, että mitä silloin tapahtuu, ja sit sä voitkin kysyä, että mikä olisi, tai tämmöinen vinkki, että mikä olisi se, että miten mä palaudun niin kuin työssä, työpäivän jälkeen ja viikonloppuna parhaiten, niin siinä on vähän pohdittavaa esimerkiksi niin kuin tämän palautumisen suhteen. Kiitos. Todella hyvä lisäys myös toi, Harri. Ja toi on tosiaan niin, ainakin itse huomaan konkreettisesti, että nimenomaan se, että miten sit myös niin kuin työpäivän jälkeen niin se kertoo aika paljon kyllä.
Hei, nyt kello on varttia vaille. Me ollaan hienosti ehditty mennä nämä 6, vaikka oli tekniset haasteet tuossa alussa. Mutta tässä on vielä pari slaidia käymättä, jotka mä haluan kuitenkin tässä näyttää. Eli haluan vielä tuoda esiin tällaisen, että kun me nyt mietitään näitä niin kuin tätä koko kukoistuksen kehystä ja positiivista psykologiaa, niin miksi se on niin tärkeää siinä tiimin johtamisessa ja siinä sun omassa hyvinvoinnissa, sun omassa itsetuntemuksessa ja sitten tällaisina haastavina aikoina, niin tässä yksi ihan tuore tutkimus tehty pandemiaan liittyen, joka kertoo, että, ja tämä me voidaan Harrinkaan molemmat niin kuin tunnistaa myös ihan käytännössä omista kokemuksista, eikö vaan, niin positiivisen psykologian työkalut ja se tieto, se sekä suojaa, eli se ennaltaehkäisee, että jos käytiin läpi siitä lainan rakenna teoriaa, jonka mukaan just se, että me rakennetaan niitä resursseja, niin se silloin suojaa meitä, kun tulee muutoksia, tulee vastoinkäymisiä, mutta se myös vahvistaa, ja se voi siis tämän tutkimuksen mukaan vahvistaa myös keskellä jotakin niin kuin haastavaa tilannetta tai muutosta, mutta sitten se vielä kaiken lisäksi päällä sit rakentaa niitä resursseja taas tulevaan. Eli todella, todella tärkeitä ja keskeisiä oppeja ja työkaluja, joita me voidaan hyödyntää monin eri tavoin. Ja se, mitä ne sitten tuo muun muassa, niin on, että me voidaan tällä hyvinvoinnin ja kukoistuksen lisäämisellä saada aikaan niitä parempia, kukoistavampia ihmissuhteita, kokea enemmän resilienssiä, vahvistaa sitä. Me voidaan parantaa sitä suorituskykyä, se lisää meidän sitä ajattelua, luovuutta. Ja sitten voi olla jopa 8 kertaa korkeampaa työhön sitoutumista ja jopa 3 kertaa korkeampaa tuottavuutta. Eli todellakin niitä lukuja, puhumattakaan siitä, että nämä vaikuttaa ihan suoraan siihen elämän tyytyväisyyteen ja työtyytyväisyyteen. Ja hei, mä tuossa lopuksi vielä jään tähän hetkeksi, jos jollain on kysymyksiä jäljellä, niin voin vastailla muutamaan, mutta näillä sanoin haluan toivottaa sinulle hyvää päivää ja kiittää siitä, että sä oot tullut näiden tärkeiden teemojen pariin tänne, niin haluaisin kysyä, että mikä on yksi hyvä asia, jonka vuoksi sun kannatti tulla tänne tänään? Mikä näistä arjen teoista on ehkä sellainen, jota sä haluat lähteä testailemaan? Ja jotta me voidaan järjestää hyviä tulevia webinaareja näistä teemoista, niin haluan myös kysyä sulta, että mikä näistä kukoistuksen osa-alueista niin on sellainen, mistä haluaisit kuulla lisää. Ja mä laitan tähän tämmöisen kyselyn, näkyykö se siellä teille toivottavasti, niin pääsette siitä vastaamaan. Ja onpas jännä nyt, mä en ainakaan täältä, no, toivottavasti se nyt näkyy siinä, mutta mielellään sitten kuullaan, niin voidaan toteuttaa just sellaisia webinaareja, mistä haluatte kuulla lisää. Ja sitten haluan vielä lopuksi sanoa, että jos sä kiinnostuit näistä teemoista ja sä haluat uppoutua lisää näihin aiheisiin, josta meillä on hyvin, hyvin paljon enemmän tietoa ja työkaluja, niin käy tutustumassa meidän uuteen koulutukseen, eli kukoistava tiimi, positiivista psykologiaa tiimin johtamiseen, niin voit sieltä käydä lukemassa lisää, jos haluat lähteä meidän mukaan. Siellä Harri, minä ja sitten meidän koulutuspäällikkö Anna ollaan kouluttamassa näistä upeista teemoista hyvällä porukalla. Mutta hei, kiitos, lämmin kiitos meiltä. Haluatko Harri? Kiitos. Jees. Ei tsemppiä jokaiselle puurtajalle, kun tietää, että siellä on paljon ihmisiä, jotka eivät varmasti pääse niin kuin helpolla. Niin tähän loppuun mä haluaisin sanoa, just kun näytit noi suojaa vahvistaa ynnä muuta, joskus tässä elämässä on sitä kipua, ja just nämä positiiviset tunteet auttaa niin kuin menemään sen kivunkin ohi paremmin kuin se, että me upotaan negatiivisiin tunteisiin, ja ne tunteita voi siis valita. Mutta mä haluan toivottaa sulle ihanaa työpäivää ja toivottavasti nähdään tuolla koulutuksessa, missä sitten syvennetään tätä juttua ja meillä on siellä tämmöisiä Joy Labraa ja ynnä muuta mielenkiintoista. Niin käy klikkaa näille Joylan sivuille, niin siellä lisää informaatiota. Mukavaa työpäivää, moikka! Kiitos Harri, kiitos tosi paljon kun olit mukana. Tässä hei, tulikin kysymyksiä, niin näette tästä, mihin voitte laittaa meille yhteyttä. Eli siellä löytyy meidän sähköpostiosoitetta info@joylla.com ja sitten
laita ihmeessä, jos on napannut vaikka tästä jonkun kuvan, niin saa jakaa somessa tai sieltä laittaa meille kysymystä. Mutta hei, kiitos oikein paljon teille. Mä tiedän, että Harri on siellä lähdössä valmentaa seuraavaan paikkaan, niin päästän Harrin tästä lähtemään ja katson vielä, että oliko tässä jotain kysymystä, mihin voin tässä vielä teille vastata. Moikka, moi Harri! Moi!